Tervehdys. Minä olen Heidi Hannula ja minä kerron teille, että mistä viljelijä saa tietoa. Eli minä toimin tässä maaseutuviestinnässä koordinaattorina ja näytän teille nyt tuolta esityksen. Jes, eli lähdetään käymään vähän läpi. Eli tämä viestintähän on yhteistyötä. Meillä on Lapin alueella tämmöinen viestintätiimi ja tässä on mukana Lapin ELY-keskuksen maaseutu- ja energiayksikkö, kuntien maaseutuviranomaiset ja Lapin LEADER-ryhmät. Eli iso porukka ja kaikki viestii Lapin maaseuturahoituksen ja maatalousrahoituksen mahdollisuuksista ja haluaa kertoa, miten ne tukiehdot toimii ja mahdollisimman niin kuin selkeästi yritetään ja halutaan viedä viestiä sinne eteenpäin teille. Eli siellä on kuntien maaseutuviranomaiset, heille kuuluu muun muassa maataloustuet, tämä vipupalvelu ja vipumobiili ja sitten näitä vahinkoja, muun muassa poro, suurpedot ja kurkivahingot. Sitten on tämä meidän Lapin ELY-keskuksen yksikkö ja siellä muun muassa maatilojen investoinneista ja rahoituksista, sitten porotalous, hanke- ja yritysrahoituksista. Ja tietenkin sitten on nämä valvonta-asiat myös täältä ELY-keskuksesta käsiin. Ja sitten Lapin LEADER-ryhmät, siellä on muun muassa pienhankkeet ja yritystuet sekä semmoista paikallista kehittämistä, eli esimerkiksi kylien kehittäminen, monille varmasti tuttu tämä LEADER-ryhmä, joillekin ei välttämättä. Mutta tämmöisellä porukalla. Ja halusin nostaa tähän vielä näistä LEADER-mahdollisuuksista, koska nyt uuden ohjelmakauden myötä on tullut tämmöisiä, mitkä viljelijöille erityisesti tuottaa uudenlaisia mahdollisuuksia. Eli meillä on Lapissa 5 näitä LEADER-ryhmää. Koillismaa on tuon Posion osalta Lapissa. Sitten on Peräpohjola, Outokaira Tuottamhan, Tunturi Lappi ja Pohjoisin Lappi. Kaikilla näillä ryhmillä on omat strategiat. Eli kannattaa tutustua siihen oman alueen LEADER-ryhmään ja ottaa matalalla kynnyksellä yhteyttä sieltä ja kysellä sieltä tarkemmin näistä. Eli siellä on nyt esimerkiksi, mitä tähän nostin, niin tämmöinen maatalouden kokeilutuki, ja tällä voi semmoisia pienimuotoisia kokeiluja toimia rahoittaa. Sitten on viljelijäryhmähankkeet, ja tämä on semmoinen yhteistyöhanke, että siinä on ryhmäviljelijöitä, jotka kehittää sitä toimintaansa yhteisesti sekä tilakohtaisesti. Ja tuossa on linkit, sitten pääsee lukemaan lisää Ruokaviraston sivuilta näistä, niin materiaalista pääsee niihin ja varmasti ihan googlettamalla ja tosiaan ottamalla yhteyttä sinne oman alueen LEADER-ryhmään. Mutta mitäs me nyt sitten alueellisesti täällä viestimme? Meillä on monikanavaista viestintää. Tuossa on lueteltu muutamia. Onko siellä esimerkiksi viljelijäklubit teille tuttuja jo? Eli tämä on tämmöinen uusi juttu, mikä syksyllä polkastiin käyntiin. Näissä on tarkoituksena välittää sille matalalla kynnyksellä viestiä viljelijöille näistä meitä koskevista aiheista. Siellä on esimerkiksi ollut syysilmoituksesta, korvaskelpoisuudesta, sitten on ollut ympäristö- ja ilmastoasioista ja ajankohtaisista peltotukiasioista tai peltoviljelijöitä koskevista asioista. Ja aina kerrotaan esimerkiksi, miten maksuaikataulut rulloilee. Eli aina ajankohtaisuuden mukaan näihin otetaan myös mielellään toiveita vastaan, että minkälaisista aiheista haluaisitte käsiteltävän, niin se toimii Teams-alustalla ja aina jätetään sitten aikaa myös keskustelulle ja kysymyksille. Ja niistä tulee sitten myös tallenteet tuonne YouTubeen ja materiaalit. Ja näytän vielä kohta, että mistä ne löytyy sitten. Ja lisäksi nämä hankeklubit pyörii, eli nämä on ollut jo pitempään Lapin keinohankkeen ajoilta, eli siellä on sitten myös ajankohtaisia aiheita ja vähän samalla tyylillä, eli keskustellen ja kysellen ja esimerkiksi kyläaktiiveille ja maaseudun kehitteille siellä on semmoista asiaa, mutta myös niin kuin aina aiheesta riippuen niin laajemmalle kohdeyleisölle. Sitten on näitä meidän ajankohtaisia koulutuksia, niin kuin nämä tällä hetkellä pyörivät peltotukikoulutukset ja sitten oli nuo eläintukikoulutukset. Ja tämä uutiskirja on semmoinen kans uusi juttu, se kannattaa tilata, eli sinne me kootaan maaseuturahoituksesta ja maatalousrahoituksesta niin kuin laajasti informaatiota aina 4 kertaa vuodessa, se tulee sähköpostiin, ei tule mitään ylimääräistä, mutta siellä on viljelijöille aina
aina kerätty asiaa kuntien maaseutuviranomaisilta ja meidän Lapin ELY-keskuksen asiantuntijoilta, että minkälaisia ajankohtaisia asioita ja hoksautettavaa siellä on, niin tuo kannattaa ehdottomasti käydä tilaamassa. Sitten tietenkin sähköpostit, sosiaalinen media. Kannattaa seurata Lapin maaseutu Instagramissa ja Facebookissa, sinne nostetaan myös ajankohtaisia asioita. Sitten on nämä nettisivut maaseutu.fi kautta Lappi, mistä tavallaan kaikki nämä löytyy. Minä näytän kohta tarkemmin niitä nettisivuja, että mitä sieltä löytyy. Muutenkin tämä maaseutu.fi, niin tämähän on semmoinen suurelle yleisölle tarkoitettu sivusto. Ja siellä on yleistä rahoitukseen liittyvää asiaa. Mutta erityisesti nuo alueelliset sivut, niin se kerää niin kuin semmoiset ajankohtaiset tapahtumat, sitten se yhteistiedot löytyy sieltä kätevästi. Sitten jos haluaa verkostoitua, niin on tämä maaseutuverkosto.fi. Se on kaikille avoimessa yhteiskäytössä suunnattu maaseudun ja maatalouden kehittäjille. Ruokavirasto. Siellä on aina syvemmin tietoa näistä rahoituksista ja tuista. Ja sitten on tietenkin maa- ja metsätalousministeriön CAP-lainsäädännön kotipesä. Eli tämmöisiä nettisivuja, mutta nyt minä voisin näyttää teille ihan konkreettisesti näitä meidän sivuja. Eli täältä sivupalkista pääsee Lapin osioon. Ja tässä etusivulle heti nousee ajankohtaiset tarinat. Ja tästä voi tilata sen uutiskirjeen, mistä aikaisemmin puhuin. Ja täällä on tulevia tapahtumia aina ja ajankohtaisia uutisia. Ja myös innostavia tarinoita, mihin sitten pääsee tutustumaan. Mutta se, mitä minä haluaisin erityisesti teille nyt täältä näyttää yläpalkista, niin täällä olisi nämä viljelijäklubit ja koulutukset, mihin me kerätään nämä viljelijäklubiin liittyvät asiat. Eli tästä voi liittyä siihen postituslistalle, ja se tarkoittaa sitä, että sulle tulee aina ennen klubia linkki sähköpostiin, mistä pääset hyppäämään sinne Teams-linjoille. Ja seuraavan 13.5. Ja sitten tänne tulee ne kaikki materiaalit ja tallenteet, ja täältä pääsee klikkailemaan ne esille. Ja sitten myöskin tulee nämä tukihakukoulutusmateriaalit, tulee tällä tavalla tänne aina sitten. Eli näppärästi löytyy täältä. Näitä me sivuja päivitellään ja kehitetään jatkuvasti, eli saa antaa kyllä palautetta, että löytyykö sitä tietoa ja mitä voisi kehittää, niin otetaan kyllä vastaan. Sitten täältä tarinoista voi tosiaan käydä vähän inspiroitumassa ja lukemassa, näkyykö tuttuja tai että mitä muut on tehnyt tällä maaseuturahoituksen tuella. Sitten täältä tuet ja rahoitus Lapissa, niin täällä on myös oma sivu viljelijälle ja ruoantuottajalle, mitä päivitetään, että siellä löytyy tarkemmin vähän, että minkälaisia vaikka investointitukia on saatavilla. Ja yhteystiedot-sivu on semmoinen, mistä löytyy helposti porukan yhteystiedot tältä sivupalkista. Esimerkiksi tämä maaseutuyksikön porukka. Ja sitten nämä kootusti nämä kuntien maaseutuviranomaiset täältä. Voi nopsasti käydä poimimassa, jos ei ole numero tiedossa. Tämmöiset on nämä sivut. Käykäähän tutustumassa. Mulla ei sen kummempaa tähän esitykseen. Ja tuossa on vielä nämä, mitä voi seurata. Ja kiitoksia